Kuka keksi pommin, mistä pilve tuleva? Mikä on kaikkein vaikeinta tässä maailmassa? Kokoen! Aavikko. Onko saarassa käynyt dinosauruksi? Avara-aavikko. Mihin avaruus loppuu? Tai mitä sen takana on? Tai kun avaruus laajenee, niin mihin se laajenee? Tuottaako etenevä avaruus samalla sen, mihin se laajenee? Mano, mamma on pappa Siljärsei. Olenko se minä, joka ajattelee minussa, vai ajatteleeko joku muu minussa? What was my passion last? Milloin minä pääsen tanssimaan liidasta? Onko jokaisella kaksi erilaisia? Eskö on tämä manger des animaux? Mitä on rakkaus? When am I going to be happy? Mitä on taide? Miten mä tietää, minkälaisen verkansa rakentaa? Mikä on kaikkein vaikeinta maailmassa? Why does vuorasta ihailen? Mikä on kaikkein vaikeinta maailmassa? Mikä on kaikkein vaikeinta maailmassa? Mikä on kaikkein vaikeinta maailmassa?